Ei näin. Ei. Mut hyvä. Mut se ei kokeillaan sitten, jos sä pääset siitä ilmasille. Niin, no ei tossa nyt tota... Eihän tässä vettä oo paljon mitään. Ei, ei. Niin. Sitten vaan sinne. Mä lommen. Pääset jo. Ota ettees eteenpäin. No yritä. Käännetäänpäs. Näin. Ootapas, nyt mä vetän sen vähän. Nyt anna mennä. Se pitää tuota saada tuo Olivia aukkopeitto kiinni. Mitä? Seuraava nuotit on, että keskelle vasemmalle, keskelle oikealle. Niin se on se seuraava. Niin, ja kyllä. Sitten kun tulee risteys, niin vasemmalle. Nyt te siitä takanta kiinni. Pidä se rikki tuota... Mun pitää mennä jonkun kanssa sille edelle. Vähän välimatka pitää, että ollaan. Sulla onko se takanta kiinni nyt? Mitä? Se on takanta kiinni nyt. Oota, mun pitää saada tämä nyt. Ota reikka se, Mela. Ah, mä ajattelin, että sä haluut tukea siihen. Nyt jos joku pitäisi minun kajakia kiinni, että mitään nyt leikkosta. Vähän vaikee tää tolikaan ei tai jos saa. Toli, saat sä kiinni tuosta kajakista, sinisestä kajakista. Mitä? Ei, elä sinä. Pistä sinä. Pistä sinä tuota. Sieltä takaa tässä. Ei, jos se ei saa. Kajakki. Paljonko tässä on vettä? Mä saattaisin kans ylettää tänne. Kun se on nyt virkaa. Se lähtee koko ajan. Sun pitää nojaa vähän taakse. Mä vedän. Elä vielä. Elä vielä. Joo.
Saata pistä vaan sinne. Ei, kun se on taas täältä irti. Vie sinä vaikka sitten sieltä takaa. Sitten me koitetaan kiskoa tänä tästä edestä. Joo. Ja Toli pitää sua kiinni tuolta. Aatas. Noni. Hyvä, jes. Vetäkää, vetäkää. Hyvä, jes. Kiitos. Sivusta vielä. Hyvä. Joo, nyt se menee sivusta ensin. Hyvä. Ei oo vielä. On. Hyvä. Nyt se Olivia saa itse sen ensin. Se saa sen nyt itse. Nyt otetaan se melaa, mutta otetaan tämä pättiksi. Joo. Mitäkin sitä? Kyllä ei ollut kauhean hyvä melo. Eikä. Ei ole jostain. Elikkä vasen. Ensin keskelle. Keskelle, vasemmalle, keskelle, oikealle. Niin kun tästä kun lähdetään, niin keskelle. Vasemmalle. Keskelle. Oikealle. Sitten tulee risteys vasemmalle. Mutta sitten se on tietysti, että pitää vähän kahtoa, että missä vaiheessa menee. Mitäkin, että niin. Jussi sanoi, että keskivaiheen kohdalla pistä jotain, kiinni. Mutta eihän me tiedä, että mikä on keskivaihe. Pitäisiköhän Jussi lukee. Nyt sitten mennä, mä en oikein nyt tiedä, onko mikä tässä on nyt hyvä. Ensimmäinen osuus on 200 metriä, joka aloitetaan keskeltä ja siirrytään vasempaan reunaan. Keskiosan paikkeilla. 300 metrin kohdalla. Niin. Mistä tietää, että on keskiosa vai mikä? Ja loppuosa on oikealla. Mut mistä sitä tietää, missä vaiheessa keskivaihe on? Kyllä tää on varmaan sitä virtaa jouluttiin. No lukeekaan sitä virtaa. Niin, se on tehtävä. Mutta kuitenkin, kuka teistä vaan menee ensimmäisenä, niin... Osviittaa antaa sun. Keskelle vasen, keskelle oikea vasen. Kyllä, just niin. Ja katsoo, että suunnilleen missä vaiheessa. Nyt lähdetään. Okei. Hei, Toli, oota! Minun meillä on... Tarvitsetko? Kiitos!